Jes, aloitellaan lehdistötilaisuus. Kataja Basket vastaa Helsinki Seagulls 82-53. Aloitellaan Niskasen Antin kanssa. Jumppa, se oli alkuun todella tasainen kärkikamppailu, mutta sitten Kataja löysi uuden vaihteen, Seagulls ei löytänyt. Kommentit matsista. Joo, alkuun tuntui, että oltiin ihan kohtuullisen yhtenäisiä puolustuksessa ja tietysti Kataja Koreakin onnistui tekemään, kun heillä on sen verran hyvin pelaajia, jotka osaa sitä palloa laittaa koriin, mutta kuitenkin semmoinen perusyhtenäisyys oli ihan kohtuullisella tasolla, mutta sitten kun asiat alkoi mennä huonosti, niin sitten ei löytynyt sellaista kovuutta, peruskovuutta meiltä tänään enää siinä suvantovaiheessa ja peli oli sitten siitä eteenpäin Kataja hallussa. Ja sellaiseen peruspelaamiseen ratkesi tämä ottelu mun mielestä. Onko kysymyksiä Antille? Helpolla pääsit, kiitoksia. Mikko, ei muuta kuin kommentit matsista. No joo, tultiin ihan hyvin peliin ja pelattiin ihan hyvä ensimmäinen kymppi ja sen jälkeen menettiin toiseen kymppiin aika paljon palloa ja sitten luovutettiin, että meidän siinä. Nyt on takana 2 peliä, Vilpasta vastaan ekana kotona ja nyt Kataja vastaan täällä. Molemmissa on tullut tappio niskaan. Mitenkä lauantaita kohti ja Saloon? No joo, meillä on tilanne tällä joukkueella, joka täällä oli tänään, ollaan viimeksi harjoiteltu tammikuussa. Että tietysti täytyy saada muutama vähän enempi harjoitus koko joukkueella ja sitten lähteä Saloon voittaa matsia. Ei tässä mun mielestä mitään muuta kuin se, että luovuttaa ei voi. Tänään me luovutettiin ja se näytti ihan hirveältä ja sitä ei voi tehdä enää uudestaan. Miltä näyttää Seagullsin terveystilanne tällä hetkellä? No nyt näyttää hyvältä. Nyt on tämä kymmenikko on niin nyt tällä hetkellä terve ja toivottavasti pysyy terveenä. Toivottavasti olisi nyt sairasteltu ja loukkaantumista olisi takana päin ja päästä tällä jengillä kohti kevättä. Kysymyksiä Mikolle. Kiitoksia ja kaikki tuki Saloon. Yes. All right. How you doing? How you doing? Congrats. No. And we go on with Ryan Brown and Greg Gibson. And congratulations for the win, guys. And Ryan, great performance as you personally, and great few moves with Malling's comments for the game. I thought we played really hard. We came out with a lot of energy. We set the tone early, and as far as me and Danny, we've been working on that a lot in practice. So I'm glad it translated to the game. But it just shows we were out there having fun. We were playing hard, and defensively, we came out and set the tone. Once we did that, and once we do that in future games, we're going to be very hard to beat. Questions for Ryan? Okay, thank you, Ryan. Thank you. Greg, congratulations for the win. Thank you. And what are your first thoughts? Well, good team effort out there tonight. I thought we were switched on defensively, especially. This is a team that shoots the three-pointer very well. You've got to be very disciplined in a lot of areas with Seagulls. And I thought just our energy was incredible tonight. Kervin on the inside, contesting and rebounding, Daniel on ball screens, but everybody just playing their own role and playing it very well. Just a great team effort tonight. Any questions for Greg? Okay, thank you, Greg. You let me off easy tonight. Yeah, Kiitos. tonight. Thank you. Not on Friday night anymore. Yeah, thank you. Kiitos.